Päivää Elli, onko jotain vialla? Sinun on autettava minua minun luutani näs. Jospa juttelisimme teekupillisen ääressä. Nyt minua aletaan kunnioittaa. Herkullista teetä, Sykerä. Päivää, hyvä herrasväki. Olet naurettavan näköinen. Minäkö? Eilen se kurja luuta heitti minut motalammikkoon. Eikö uusi pukuni olekaan upea? Niin, että jos voisit vähän säätää sitä. Kazoo, Shazam, what a mouse I am! Kazoo, Shazam! Se on nirppu. Mennään katsomaan, mitä se puuhailee. Nirppu. Tulkaa tänne. Alkakaa polkea. Tahdon tuon puvun ja heti. Mennään kertomaan tohtori Sykerölle. Katso, mikä se on? Katso nyt tarkkaan. Olet oikeassa, hän on nyt tullut. Hiirikuningas on palannut. Mitä me nyt teemme? Hän herää. Mikä päänsärky? Missä minä olen? Olet Huakopokassa, valtias. Tervetuloa. Pysykää etämällä, menkää pois. Älä tee meille pahaa. Kansamme on odottanut kauan paluutasi. Hiirikuningas, olemme uskollisia alamaisiasi. Hiirikuningas? Sepä kuulostaa mukavalta. Millaista juustoa täältä saa? Juustoako? Maailman parasta. Näyttäkää tietä, alamaiset, mutta pitäkää varanne, etten tee lisää salamoita. Olimme juuri juoneet kupillisen maistuvaa teetä, kun... Tule pian, tohtori. Nirppu kähvelsi Ellin taikasauvani ja on nyt kadonnut. Taikasauvani? Se hupsu. Kiiruhdimme aikakoneelle, johon Nirppu oli kadonnut. Nirppu oli jättänyt jälkeensä hävityksen kauhistuksen. Se on vielä lämmin, tohtori. Huomasimme, että Nirppu oli joutunut 50 000 vuoden päähän menneisyyteen. Meidän oli pelastettava hänet. Meidän oli lähdettävä Untamon luo. Untamo tietää kaiken ajasta ja sen sellaisesta. Pum-pum-raketin korjaaminen olisi kestänyt liian kauan. Panimme nopeasti Elli Etikan luudan kuntoon. Istuvatko kaikki nyt mukavasti? Takuulla ei. Eihän se ollut mitään mukavaa matkantekoa, mutta luuta oli onneksi nopea. Laskeuduimme onnellisesti laventelilullaan ja törmäsimme heti Untamoon. Päivää, tohtori. Miten voin olla avuksi? Perehdytimme Untamon nopeasti ongelmaamme. Nirppu on siis pelastettava Huakopokasta. Se pikku peijuni pihisti taikasauvani. Tiedän vain yhden tavan matkustaa ajassa taaksepäin. Teidän on ajettava sateenkaarta pitkin valon nopeudella. Nirppu rikkoi pumpumin. Emme pysty matkaamaan niin nopeasti. Olen varma, että avaruuskatti auttaa teitä. Lähdimme saman tien avaruuskatin puheille. Arvelimme, että löytäisimme sen kissamuorin luota. Minä tiedän ratkaisun pulmaanne. Miten se tietää, mikä on pulmamme? No, se vaan tietää aina. Wow, katsokaa. Me ei ikinä mahduta tuohon.
Ota siitä moottori, tohtori. Pane se mihin tahansa vekottimeesi, niin pääset liikkumaan valoa nopeammin. Palasimme kotiin niin nopeasti kuin pääsimme. Tiesin jo mihin koneeseen asentaisin moottorin. Mikä merkillinen laite tuo on? Se on matopiilini. Rakensin sen kerran, kun meidän piti päästä maapallon läpi. Nyt se saa luvan lentää valoa nopeammin. Elli, saanko esitellä aikapiilimme, sinun jälkeesi ystävä hyvä? Et kai kuvittele, että minä ahtaudun tuohon vekottimeen. Tahdot kai taikasauvasi takaisin. Aikapiilimme oli lähtövalmis. Se toimi moitteettomasti. Alta-aikayksikön olimme laventelilullassa. Untamo näytti meille, mihin suuntaan meidän oli lähdettävä. Teimme nyt matkaa valoa nopeammin ja kuljimme ajassa taaksepäin. Ihan hassu tunne. Täällä on liian ahdasta. Pysäytä, Syker. Haluan vähän oikoa koipiani. Meillä oli vielä muutaman 1000 vuoden matka, mutta kun Elli kerran oli päättänyt jotakin, oli turha yrittää puhua häntä ympäri. Mikä maisema? Tulivuoriakin. Mikä rikin haju. Minun on saatava sitä vähän. Se on minulta aina lopussa. Älä mene liian kauas, Elli. Ei kannata, ei hän kuule. Katso, tohtori. Mitä, Maltti? Se oli Tyrannosaurus Rex, ja se oli pahalla tuulella. Meidän oli riennettävä auttamaan Elliä. Keep away, you brute! Keep away! Well, I never. Nopeasti nyt sisään. En ehtinyt edes saada rikkiä. Laskettu saapumisaika Huakopokaan parin sekunnin kuluttua. Mistähän me mahdamme löytää nirpun? Muutan sen vesiliskoksi, kun saan taikasauvani takaisin. Aikakone näytti, että nirppu meni johonkin temppeliin. Täällä ei ole ketään. Ja toisetkin temppelit olivat tyhjiä. Pelkäsimme jo, ettemme löytäisi nirppua ikipäivänä. Tulkaa tänne. Älä pelkää, me etsimme vain ystäväämme. Ja minun taikasauvaani. Te peljästytitte minut. Ystävämme on pieni hiiri. Samanlainen kuin tuo. Olette siis hiirikuninkaan ystäviä? Hiirikuninkaan? Niin. Hän taistelee tänään kissakuningasta vastaan. Kuka on kissakuningas? Tuossa hän on. Kissakuningas asuu vuoren alla, siellä missä joki päättyy. Hän on pitänyt meitä kauhun vallassa sukupolvien ajan, joten me lähetämme hänelle uhrilahjoja lepyttääksemme häntä. Katsokaa, tuossa on hiirikuningas, joka on tullut taistelemaan kissakuningasta vastaan. Oletteko ikinä nähneet kissakuningasta? Emme muuta kuin näissä kuvissa. Mutta nyt hiirikuningas on tullut aivan kuten meille on ennustettu. Saisimmeko tavata hiirikuninkaan? Seuratkaa meitä, muukalaiset. Sotilaat veivät meidät hiirikuninkaan linnaan. Se oli ilmeisesti erittäin salainen paikka. Maltti halusi varmistua, että löytää ulospääsytien linnasta.
Tässä muukalaiset ovat, hiirikuningas. Hyvä on. Voitte poistua, vartijat. Nirppu. Nirppu näytti nauttivan täysin rinnoin uudesta asemastaan. Elliin Nirpun uusi arvo ei tehnyt mitään vaikutusta. Missä minun taikasauvani on, senkin pikkulurjus? Kuka täällä taikasauvoja tarvitsee? Täällä on juustoa riittämiin. Minä kysyin, missä taikasauvani on. Kuninkaalle taitaa käydä käpälästi. Sauva putosi jokeen ja ajelehti pois. Minun ihana sauvani on pudonnut jokeen. Hirveää. Teidän majesteettinne on aika käydä taistoon kissakuningasta vastaan. Taidat laskea leikkiä. Minä en tahdo taistella kenenkään kanssa. Luulin, että Nirpulle oli kerrottu, mikä sitä odotti. Nyt sen oli liian myöhäistä vastustella. Maltti ajatteli, että olisi kenties hyvä panna aikapiili käyntiin. Elli ja minä jäimme urhean hiirikuninkaan turvaksi. Tietä hiirikuninkaalle. Pankaa hiirikuninkaan alus kuntoon. Onko tuo se joki, johon heitit taikasauvani? Nythän voin saada sen takaisin. Minusta tuntui, että sauva oli kissakuninkaalla. Meidän sallittiin lähteä Nirpun mukaan. Minä en tahdo olla mikään kurja hiirikuningas. Se oli kauhea matka, mutta pian vauhtimme hidastui ja pääsimme taas avoimen taivaan alle. Täällä Nirpun siis oli määrä taistella kissakuningasta vastaan. En pidä yhtään tästä paikasta. Meille ei ole ikinä lähetetty mitään tällaista. Viedään ne päällikön luo. Kissakuningas sai minut kiinni. Kissakuningas, mitä tuo höpisee? Minä pystyn kävelemään ilman apuakin. Huakopokalaiset olivat varmaan sukupolvien ajan lähettäneet kaislaveneitä virtaa alas. Niin paljon niitä oli täällä. Nämä tulivat virtaa alas. Taikasauvani. Odota, Elli, ties mitä se tekee sauvallasi. En minä syö tuollaisia. Lyödään vaikka vetoa, ettet syö meitä. Senkin kurjan rotan jäljitelmä. Miksei tuo ole hiljaa? Ehkä meidän on sittenkin syötävä se. No, viekää ne pois, päätämme myöhemmin mitä teemme niille. Pääsisimme täältä pois, jos saisin taikasauvani. Nirppu livahti tiehensä sillä aikaa, kun kerroin vartioille, että me olisimme varmasti aika pahan makuisia. Se meluava nainen tuntui olevan kiinnostunut tästä kabineesta. Minä hankin sen tyhmän taikasauvan takaisin. Sauvani! Nopeasti nyt, katsotaanpa. Taikavoimat, velholoitsut, ulos täältä meidät saakaa! Maan vyörymä. Tällä kertaa Elli Etikan taikasauva saattoi meidät tosi pahaan pulaan. Päivää, tohtori, mitä täällä on tekeillä? Maan vyörymä. Kaikkien on paettava täältä nopeasti. Me kaikki kiiruhdimme joelle.
Oletteko valmiit? Kaikki valmiina. Täyttä vauhtia eteenpäin. Se onnistui. Ymmärsimme pian, ettei kissakuningasta ollut koskaan ollutkaan olemassa, eikä siis hiirikuningastakaan. Ilman Nirpun apua emme olisi koskaan yhdistyneet. Jää luoksemme. Saat kaiken, mitä haluat. Kaiken mitä haluan vai? Kilokaupalla juustoa? Saat niin paljon juustoa, kun ikinä pystyt syömään. Lähdetään. Olen saanut taikasauvani takaisin. Niin, tohtori, lähdetään kotiin. Takaisin Sykermetsään. Neiti Nokkonen odotteleekin meitä. Kotiin. Sykermetsään. Neiti Nokkonen. Hyvästi, Nirppu. Minä haluan asua keittiössä lieden alla. Minäkin tahdon kotiin. Odottakaa. Älkää menkö. Päästäkää minut sisään. Meillä kaikilla oli kova koti-ikävä, Nirpullakin. Näkemiin.